tukee siihen varsin pehmeät kädet. Siinä oli sitten jo Määntällä liikkuvat takana hetkenkin aikaa, sinne ei Kortetmaan syöttö lähtenyt. Ja sitten on näyttävä syöttöketju, jotain taisin pehmeistä käsistä mainitakin Niko Ojala syöttöön. Ja puolustajan tontilta Eino Kahilaluoma varsin helpon näköisesti siirtää pallon ensimmäistä kertaa. Toimitus sinne maalille, loistava katko siinä Toivoselta ja sitten tyhjä pois oikeita kaistaa ja loistava on vetopaikka ja se on kuulkaa numerot yhteen ajassa 16.09. Saipa maalintekijänä numero 39 Niko Valkama. Miikka Ojala skriinailee sen sitten vähän kauempaa, peruutelee nyt, laukaus lähtee Airaksinen, blokkaa sen ja Saariselle pallo sitten vähän, nyt tulee namupassi siitä, nopeasti kääntyy KV-hyökkäys, Konsta Airaksinen tarjoilee ja maalin viimeistelee numerolla 42 Tuukka Hytönen. Nahneesti paineistaa kaksikko Määttä Ojala, mutta hienosti tulee Saipa sieltä painealta pois, nyt pudotetaan vähän toiseenkin aaltoon ja se on, kuulkaa, maali. Maalintekijä numerolla 42, Santeri Kakkosin EKV-pelaajista. Numerolla 8, Juuso Kortetmaa voi oikein muuta kuin katsella, seurata ja tästä uusintaa tilanteesta. Vähän toiseen aaltoon tulee, niin kuin kuvasta näkyy. Pitää pallon omilla. Kangasmäen syöttöyritys kelkalle, sen nappaa Saipa. Ja nyt on taas Saarisella hommia. Ensimmäisen Saarinen torjuu, mutta ei torju enää toista. Näin ajassa 33-11. Saipa kolmas maalintekijä numerolla 57, Ere Laitima. Hyvä määrämittainen maalille ja mitä tapahtuu, niin kolmas pelaaja. Menty. Maalin takaa Airaksinen tarjoilee Hytöselle, nopea käyttö Tynkkyseltä ja nyt on sitten tarkka laukaus Tuukka Hytösellä. Numerot 3 ajassa 34-17 ja maalintekijänä 42 Tuukka Hytönen. Siinä oli hieno laukaus aivan yläkulmaan, pikku ajo keskelle. Näin KV pääsee vaihtamaan alivoiman pelaajia, kun 40 sekuntia rangaistusta jäljellä. Nyt sinne pyykkimään sitä aika lailla samat nimet kuin rangaistuksen alussa, mutta ei tarvi kauaa kyykkiä. Saipa 4. maali, ylivoima sellainen, maalintekijä nähdäkseni numerolla 89, Valtteri Heinonen. Hyvä veto, tätä ei Saarinenkaan saanut. Loistava. Hieno syöttö. Sieltä tulee Matias Lintulalle nyt semmonen namu syöttöpiste, löytää hienolla pystysyötöllä sieltä Kangasmäen Ville ja Villen laukaus on hyvä, kova ja tarkka siitä hitaria ja näin numerot 4 ajassa mukaan ja nyt sitten vuorostaan Hytönen. Hytösen syötön katkoo. Saipa katkoo KV:n hyökkäykseen lähdön ja näin sitten 4-5 osuma ajassa 57-47 vierasjoukkue maalinjohtoasemaan ja sitten katsellaan hidastuksesta kuka sen maalin tekee. Näyttäisi olevan numero 29 Nikke Tielinen. Kyllä se lähti tuosta Hytöselle, pelattiin keskelle, ei saanut enää jatkettua siitä sen jälkeen. Ja nyt sitten katsotaan kuinka käy. Ei tuu mustalle, tulee keltamustalle ja välitön isku siinä. Nyt sitten melkoinen kylmä suihku KV:lle, aloitus ei käynyt omille ja näin sieltä saman tien ei tainnut mennä kuin se 4 sekuntia aloituksesta numerot 4-6 ja nähdäkseni aika vähin ja hyvin katsoo sieltä laskeutuvan Lehden Seppälä. Pomppii ja kyllä sieltä onnekkaasti KV-pelaajien kautta Saipa sinetöi tän ottelun, kuulkaa arvon kotikatsojat ajassa 59-44, numerot 4-7 ja maalintekijänä näyttäisi tää mukaan viemisekseen ja tulee sieltä vielä Hytöseltä loistava syöttö takatolpille ja pientä lohtua KV-leiriin tarjoilee numerolla 19 Konsta Airaksinen ja vielä kerran KV maalilaulua ilmoille täällä Spiral Hallilla.